Kun oppilas onnistuu, sitä juhlitaan taputuksilla, laululla ja tanssilla. Veronika Alindi on ammatiltaan opettaja, joka on ollut mukana tekemässä jaonkielistä lukutaitomateriaalia. Kun materiaali saatiin valmiiksi, kyläpäällikkö kutsui hänet oman kylänsä lukutaito-opettajaksi. En aiemmin tiennyt, miten aikuisia opetetaan. Nyt tiedän. Jotkut oppilaat sanovat, etten voi mennä kouluun, kun opettaja on liian nuori. Pahimmensin häntä, kun hän oli lapsi. En voi mennä sinne. Tämä on haasteeni. Mutta olen iloinen, koska niin moni ihminen tulee kouluun. Yleisesti ottaen jaonainen on lukutaidoton pienviljelijä, jonka asema yhteisössä on matala. Lukutaidottomuus on yleistä, sillä köyhillä perheillä ei ole varaa kouluttaa lapsiaan. Monilla tytöillä koulu jää kesken aikaisen naimisiin menon tai raskauden takia. Naisten lukutaito on tärkeää, koska se mahdollistaa kylämme kehityksen. Naiset eivät lähde muualle töihin, vaan hyödyntävät omaa kylänsä taidoillaan. Tämä kurssi hyödyttää koko yhteisöämme. Aikuisia opiskelijoita on vaikea opettaa. Opetustyö on prosessi, jossa edistymistä tapahtuu hitaasti. Suurin haaste on oppimateriaalien puute. Kaikille ei ole riittänyt oppikirjoja. Siksi kaikki eivät voi tehdä kotiläksyjä. Oman nimen kirjoittamista opetellaan alusta alkaen. Ensimmäisellä kerralla opettaja kirjoittaa oppilaan nimen vihkoon. Tämän jälkeen oppilas harjoittelee jokaisena koulupäivänä oman nimensä kirjoittamista, aluksi kopioimalla kirjaimia. Aakkosten tultua tutuksi, oppilas lopulta oppii kirjainkirjaimelta oman nimensä. Ensimmäinen tunti on vaikea. Opetamme heitä pitämään kynää kädessä ja opetamme, miten kirjain kirjoitetaan. Vain kaksi kirjainta, A ja Na. Se on heille helppoa. Aikuisilla on niin paljon muutakin ajateltavaa, etteivät he kykene oppimaan montaa kirjainta kerrallaan. Kirjainten opettelun jälkeen alamme opetella tavuja ja sanojen muodostamista tavuista. Näistä etenemme lyhyisiin lauseisiin. Käytämme niitä kirjaimia, joita olemme oppineet kyseisenä päivänä. Lukutaidon myötä naisilla on mahdollisuus parantaa tilannettaan. He voivat aloittaa pienyrityksen, mennä töihin ja olla riippumattomia muista. Näillä varoilla nainen voi ansaita rahaa lastensa koulupukuihin ja sitten pystyy kouluttamaan lapsensa. Yksityiset ja valtion koulut vaativat koulupuvun käyttämistä. Aisha vetoaa, etteivät lukutaitoryhmät loppuisi tähän, vaan saisivat jatkoa. Hän toivoo, että lukutaitotyö leviäisi myös muihin jaokyliin. Lukutaidoton jää syrjään kyläyhteisössä ja häntä halveksitaan. Lukutaito rakentaa itsetuntoa ja antaa naisille mahdollisuuden parempaan elämään. Terveysasioissa kukaan ei voi pettää meitä, kun olemme lukutaitoisia. Pystymme lukemaan, miten välttää tartuntatauteja ja lukemaan muita terveyteen liittyviä asioita. Tulevaisuudelta toivon kyläni läheisyyteen terveyskeskuksen ja lapsille koulun ja puhdasta vettä kaikkien ulottuville, ettei kenenkään tarvitsisi kärsiä ja olla nälissään, että kaikki tarpeellinen olisi lähellä.